Tänään me kuvataan mun veljen kanssa vähän mineen. Aluksi me voitais ruveta hakkaa vähän puuta. Fuck. Näistä videoista tulee varmaan kai 5-10 minuutin pätkiä. Niin. Me aloitetaan nyt tätä let's playtä. Paljonko me tätä puuta tarvittais? Vaan saat siellä ihan. Mä teen vaikka crafting tablein. Sori, jos tuolta taustalla kuuluu vähän jotain hölinää ja pölinää. Mulla on pari kepit tossa. Mä teen crafting tablein. Mä laitan sen vaikka tuohon. Mä teen puuhakuun. Niin mäkin. Mä en oikein Mä en hakea meille kiveä. Ai niinpä. Mä otan vaikka Mitä puuhakkuun tarvii? Ei, älä tee puuhakuun. Mä teen meille molemmille kiviset. Mä teen puumiekan. No teen. Toivotaan, että munkin ääni kuuluu sinne hyvin. Joo. Mä haen vähän ruokaa ja sit mä otan vähän pari villaa, että me voidaan nukkua jos tulee yö. Noin. No onneksi toi ei oo semmonen jättiläiskanjoni. Niin, jos olisin tippunut. Noin. Tommonen. Sinne tipu. Mulla on sulle toi kivimiekka. Mä oon täällä. Mulla on 2 villaa. Täällä oli se yksi possu. No ainakin tuolla on tommonen. Oi tässä. Mulla on kohta 5. Täällä on 5 lammasta. Niin 2 possua. Mä teen meille pari juttuja täällä. Mistä mä menin HP tai jostakin? Mä laitan sun miekan Mitä? Mitä velua? Mä laitan sun miekan tuonne testiin. Voi virsi. Tuolla, Noin. monta villaa sulla oli? 2. 2. Mä näen yhden lampaa. Oot sitten... Olisiko tässä ruokaa lähistöllä? Ei. Mulla on 2 possua ja tuossa on 1 possu. Mä voin ottaa tän. Ja sit tässä on 1 lammaskin. Joo. Noin. Tuolla on pikkupossu. Mä voin mennä hakea senkin. Mä käyn katsoa, että täällä on tämmönen pieni luola, että löytyisikö sieltä jotain. Täällä on muuten 1 lammas. Mä voin tän tästä ottaa. Mä täällä tapan pikkupossua. Pikkusepä pikkupossu. En mä nyt kyllä söpöistä tiedä, mutta... Enkä mä saanut Oli se joo. Mikä tuossa on? Mä voin lampua ja mä en saanut koko villaa. Mikä? Pikkukana, jaa. Pikkukana. Mä hankin meille hiiltä. Joo. Täällä on 2 lammasta. Eiku lammas ja 2 lampaan poikasta. Noniin. Joo, eikä me nyt ruveta lopettelemaan. Joo. Tästä ei tullut nyt 3 minsaa, mutta veljen pitää lähteä. Moikka YouTube. Moi YouTube.